Ilmavoimat on aina toiminut uhkaympäristöään vastaavasti. Alusta alkaen me ollaan pyritty toimimaan kulloinkin vallinneessa tilanteessa parhaalla mahdollisella tavalla. Me ollaan aina keskitytty oleelliseen pienenä maana, pienin resurssein. Toisen maailmansodan aikaan talvi- ja jatkosodassa Suomi oli alakynnessä Neuvostoliittoon nähden materiaalin ja henkilöstömäärän osalta. Ennen sotia eversti Richard Lawrence ja Gustav Eka Magnusson kehittivät kalustollemme soveltuvat yksityiskohtaiset taktiikat vihollisen pommikoneiden torjuntaan. Silloin keskityttiin tarkkaan tykkituleen syöksyen pommikonelauttojen yläpuolelta niiden niskaan. Ja tulosta tuli. Toisessa maailmansodassa ilmavoimien ohjaajista 96 saavutti ilmavoittoja 5 tai enemmän, mitä kansainvälisesti pidetään S:n-tunnusmerkkinä. Esimerkiksi Ilmari Juutilainen saavutti 94 ilmavoittoa ja maailmanennätysmies Jorma Sarvanto ampui 4 minuutissa alas 6 vihollisen lentokonetta. Suomalaisten lentäjien S:ien määrä on maailmanennätys väkilukuun suhteutettu. Sodan jälkeisinä vuosina kansainvälisen sotilasilmailun kehitys oli nopeaa. Ilmavoimat siirtyi suihkukoneaikaan vuonna 1953. 50-luvulla käynnistettiin koko valtakunnan kattavan ilmavalvontaverkon ja kalliosuojiin sijoitettujen ilmapuolustuksen johtopaikkojen rakentaminen. Samalla aloitettiin työ kriisiajan hajautettujen maantietukikohtien perustamiseksi eri puolille maata. Valtakunnan laajuinen valvontakyky, kriittisten toimintojen sijoittaminen suojatiloihin ja hajautettu taistelutapa muodostaa edelleen meidän toiminnan kivijalan. Vuoden 1992 hankintapäätös F-18 Hornet-torjuntahävittäjästä merkitsi ilmavoimissa uuden aikakauden alkamista. Suorituskyvyltään kansainvälistä huippua edustaneeseen moderniin päälentokalustoon siirtyminen oli merkittävä kehitysharppaus. Aiempaan kalustoon verrattuna pystyttiin yksittäisten koneiden asemasta torjumaan useita lähes yhdenaikaisesti jopa 10-kertaisille etäisyyksille, säässä kuin säässä, kaikille korkeusalueille. Tilannekuva ja yhteistyökyky kehittyvät dramaattisesti. Hornet-aikakausi on merkinnyt ilmavoimille myös kansainvälisen yhteistyön tiivistymistä. Ilmavoimien kansainvälinen toiminta on laajentunut ja kehittynyt yhtä matkaa Puolustusvoimien kansainvälisen toiminnan kanssa. Merkittävämpänä muutoksena tietenkin NATO-jäsenyys vuonna 2023. Ilmavoimat on koko historiansa ajan pyrkinyt aktiivisesti kehittämään suorituskykyään. Hornet-kalustoa on ylläpidon lisäksi kehitetty elinkaaripäivityksin koko sen elinkaaren ajan. Hornetin elinkaaripäivityksillä on saavutettu esimerkiksi ilmastomaahankyky, millä on valmistauduttu tukemaan oman ja muiden puolustushaarojen taistelua kauaskantoisilla täsmäaseilla. 20-luvun lopulla Ilmavoimien Hornetin käyttöikä tulee täyteen ja sen suorituskyky ei enää vastaa kehittyneen ympäristön vaatimuksia. Hornetin suorituskyvyn korvaava hävittäjähanke HX käynnistettiin puolustusministerin päätöksellä vuonna 2015. HX-hankkeen tarjouskilpailun tavoitteena oli rakentaa kunkin tarjoajan kanssa Suomen vaatimukset täyttävä kokonaisratkaisu, joka tuottaa Suomen puolustusjärjestelmille parhaan mahdollisen suorituskyvyn. Tarjouskilpailuvaihe kandidaattien evaluointeineen toteutettiin puolustushallinnossa poikkeuksellisella läpinäkyvyydellä ja pieteetillä. Joulukuussa 2021 valtioneuvosto teki puolustushallinnon esityksestä hankintapäätöksen. Hornetin suorituskyvyn korvaaja on Lockheed Martin F-35A Lightning II monitoimihävittäjä. Hankintapäätöksen jälkeen HX-hankkeesta tuli F-35-hanke ja Puolustusvoimat on edennyt F-35-suorituskyvyn käyttöönottoon. F-35 on Suomen vaatimuksiin nähden sotilaalliselta suorituskyvyltä paras ratkaisu ilmavoimille. Se tuottaa merkittävää suorituskykyä koko puolustusjärjestelmälle ja parantaa puolustuksen ennaltaehkäisykykyä. Tämän päivän ja huomisen sodan käynnissä ilmaherruuden saavuttaminen heti taisteluiden alusta on välttämätöntä vihollisen pysäyttämiseksi ja pitkän kulutussodan väistämiseksi. F-35 tarjoaa vertaansa vailla olevaa taistelukykyä suomalaisessa toimintaympäristössä. Se on osoittanut kyvykkyytensä jo useilla tehtäväalueilla operatiivisissa tehtävissä droonien torjunnasta ilmapuolustuksen lamauttamiseen. Ei siis ole ihme, että monet muutkin ovat päätyneet F-35-hankintaan. Aivan viime aikoina useat maat ovat päättäneet myös hankkia lisää F-35-koneita. F-35 voidaan toteuttaa monipuolisesti erilaisia tehtävätyyppejä, tärkeimpinä ilmataistelu, maa- ja meritaisteluun osallistuminen, vaikuttaminen pitkälle syvyyteen sekä tiedustelu ja tilannekuvan jakaminen. Meidän asevalikoimalla kyetään toteuttamaan F-35 tarvittavat tehtävät niin ilma-,
kuin maa- ja merimaaleihin eri etäisyyksiin. F-35 häiveominaisuudet, sensorifuusio, elektroninen vaikuttaminen ja verkottuminen tukevat hävittäjän selviytymiskykyä taistelussa. Ne ovat merkittäviä teknologisia harppauksia Hornetiin nähden. Sensorifuusion ansiosta F-35 kokoaa ja esittää keräämänsä tiedon ohjaajalle havainnollistettavassa muodossa. Enää ei tarvita yksityiskohtaista sensoreiden säätämistä, vaan voidaan keskittyä käyttämään koko järjestelmää mahdollisimman tehokkaasti. F-35 tuo mukanaan myös elektronisen vaikuttamisen, eli voidaan esimerkiksi häiritä vastustajan tutkia ja estää niiden toimintaa. Monipuolisilla sensoreillaan F-35 kykenee keräämään merkittävästi erilaista dataa ympäristöstä, mitä voidaan sitten hyödyntää kaikkien puolustushaarojen taistelussa. F-35 on puolustusvoimallinen suorituskyky, jota ilmavoimat operoi. Yhteisestä suorituskyvystä juontuu ilmavoimien koneesta käyttämä tyyppitunnus JF, Joint Fighter. Se tulee olemaan keskeinen osa meidän kerroksellista ilmapuolustusta, jolla vastataan kehittyneeseen uhkaan. Puolustusvoimien suunnittelussa ja operoinnissa tulee näkymään entistä enemmän puolustushaarojen rajat ylittävä yhteistoiminta ja yhteisoperointi ilmassa, maassa, merellä, myös avaruudessa ja kyberissä. F-35-hankinnan myötä Suomi on nyt myös monikansallisen F-35-käyttäjäyhteisön jäsen. F-35 tulee 2030-luvulla olemaan käytännössä pääasejärjestelmä eurooppalaisilla ilmavoimilla. 30-luvulla meille tulee olemaan noin 700 F-35-hävittäjää Euroopassa. Tällainen määrä F-35-koneita on merkittävä suorituskyky Natolle ja uskottava pelote vastustajalle. Me ollaan rakentamassa puolustusvoimien ja Naton suorituskykyä. Suomen ensimmäisten F-35A-hävittäjien tuotanto käynnistyi vuoden 2023 jälkipuolella. Useita Joint Fightereita on paraikaa tuotannossa. Ja nyt meidän ensimmäinen JF näyttää tältä. Puolustusvoimat valmistautuu vastaanottamaan Suomen ensimmäiset F-35A monitoimihävittäjät Rovaniemelle Lapin lennostoon vuoden 2026 loppupuolella. F-35-operointiin valmistaudutaan kotimaassa muun muassa ilmavoimien tukikohtien rakennus- ja muutostöillä. Meidän tukikohdissa varaudutaan siihen, että meidän on tarvittaessa kyettävä hajauttamaan ja suojaamaan kalustomme niin nopeissa tilanteissa kuin pitkässä taistelussa. Nyt päivitettävä infra on merkittävä investointi vuosikymmeniksi, sillä sen ansiosta kykenemme suojaamaan ja käyttämään kalustoa koko elinkaaren ajan. Nyt meillä on meneillään F-35 alkukoulutus Yhdysvalloissa, jonka osana ensimmäiset F-35 otetaan ilmavoimien käyttöön ensi kevään aikana. Ensimmäisten Joint Fightereiden saavuttua Suomeen vuoden 2026 lopulla alkaa käytännön koulutus kotimaassa ja puolustusvoimien palkattua henkilöstöä ja asevelvollisia aletaan vaiheittain kouluttamaan F-35-järjestelmän käyttöön. Siirtymäaikana ilmavoimat operoi rinnakkain Hornetilla ja Joint Fighterilla. Me ollaan Hornetilla jatkettu ilmavoimien hyväksi havaittua toimintamallia eli liikkuvaa taistelutapaa. Nykyään tämä herättää paljon kansainvälistä kiinnostusta ja me ollaan päästy tätä liittolaisten kanssa harjoittelemaan. Tätä toimintatapaa tulemme myös jatkamaan F-35-kalustolla. Voin todeta, että Suomi on huolehtinut puolustuksestaan pitkäjänteisesti ja se on myös huomattu. Alustava operatiivinen suorituskyky F-35-järjestelmällä saavutetaan vuoden 2028 alussa. Suomen F-35-järjestelmä saavuttaa täyden operatiivisen suorituskyvyn vuoden 2030 loppuun mennessä. Joint Fighteria päivitetään ja kehitetään ilmavoimien käytössä sen elinkaaren aikana sen suunnitellun käyttöiän päähän, aina 2060-luvulle asti.